Hello, se on Demonenne täällä tälläkin kertaa perjantaissa livessä Yle X Feed-kanavalla. Kanssani tänään vieraana Alma, ihana nainen, jolta on tullut Have You Seen Her-niminen debyyttialbumi ulos. Morjesta, Alma! Hello! What's up? Ja tämä kaikki tulee siis tällä hetkellä livenä ulos Yle X:n feed-kanavalta, joten pistäkää sinne chattiin kommentteja ja muuta, me luetaan niitä samalla, jos on jotain kommentoitavaa viestejä Almalle tai kysymyksiä. Ja tilanne on meillä nyt se, että me tullaan Alma sun kanssa pelaamaan Have You Seen Her-albumin innoittamana haastetta. Ja tässä haasteessa meidän tarkoituksena olisi arvata se, mitä me esitämme toinen toisillemme. Eli yes, haasteita meillä kuitenkin aina tällä kanavalla tehdään. Kyllä, sä tiedät mut. Mä oon aika tämmönen, mä otan haasteet vastaan ja mä oon kilpailuhenkinen, joten mä lasken mun sormukset nyt tähän. Ja mä oon valmiina. Oota, mä kanssa rusautan mun rystyset. Sulla tuli paljon parempi soundi, mutta ennen kuin mennään kilpailemaan ja katsotaan noi kilpailusäännöt, niin pakko kysyä heti alkuun tästä albumista, koska tätä on nyt odotettu. Tätä on 4 vuotta taitaa olla jo niin kuin sun ekoista biiseistä, ja mä muistan, kun me nähtiin sunkaan 2 vuotta sitten Ruisrockissa. Ja silloin 2018, niin sä sanoit, kun sulla oli selkeästi alkanut joku niin kuin suunta löytyy tälle levylle, että sä haluut, että kun se levy julkaistaan, että se on sun näköinen ja sä haluut tuoda musiikilla esiin niitä omia arvoja ja ajatuksia. Niin nyt kun Have You Seen Her on ulkona, niin miten sä uskot, että sä onnistuit tuossa sun toiveessa? No musta tuntuu, että mä oon onnistunut tosi hyvin, että ainakin nyt mä palvoin koko yön, kun mä luen kaikkea palautetta ja siellä on just tullut niinku, en mä tiedä, jengi on ymmärtänyt sen mun sanoman tosi hyvin ja se on suututtanut ja sit se on myös niinku naurattanut ja rakastuttanut, niin tiiätsä, I like that. Se on mulle niinku, joo, mä haluan olla siinä keskellä, mä haluan olla something in the middle. Mä itse asiassa katsoin, sä olit sun Instagram-storissa laittanut, että sä oot saanut enemmän DM:ää kuin koskaan aikaisemmin. Pystytkö sä arvioimaan, montako viestiä sulle tulee tällä hetkellä vuorokaudessa? Eiku, siis mulle tulee silleen niin ihan joka ikinen sekunti. Se on sairasta. Mä en tiedä, niin kuin, kun mä oon kumminkin ennenkin laittanut niin kuin biisejä ja näin. Ja aina on tullut niin kivasti viestejä, mutta nyt niin kuin oikeasti silleen tulee ihan koko ajan viestejä. Ja se on ihan sikasiistiä ja mä yritän lukea kaikki. Onko sieltä joku viesti tai joku viesti, keneltä se on tullut, niin erityisesti pompannut esiin, mikä sulla on niin kuin, no joo, osunut sydämeen? Yksi jäbä oli laittanut tosi pitkään niin semmoisen koskettavan jutun niin kuin, mama-biisistä, että se oli jollain tavalla niin kuin, ollut sille merkittävä, sen elämässä oli tapahtunut asioita ja se oli jollain tavalla ollut tärkeä sille, niin mä kommentoin sille takaisin, se oli tosi seppi. En mä tiedä siis. Se on niin crazy sitten, kun teet, sä laittaa biisit ja niin kuin, sitten, en tiedä, näkee jonkun kasvot ja sitten tiedät, että se on crazy. Mä voin vaan kuvitella, Alma. Onks Maippa pistänyt viestiä? Niin. Katsotaan, mulla on tullut niin paljon, että mä siis vaan muistan, mun mielestä oli ihanaa, että Miley Cyrus, kenen kanssa olet myös työstänyt puoli ja toisin musiikkia, niin sä kutsuit häntä Maipaksi 2008. Niin se ei ole laittanut vielä mun viestiä, mun pitää varmaan itse laittaa silleen, että hei, käytät sä nettiä. Mut joo, siis Maipa on ihan hirveä lempinimi, mä en enää ikinä käytä. Se on jäänyt mulle ikuisesti takaraivoon Miley Cyrus. Siis koska siitä vaan tulee mieleen vaippa. Niin tulee. Ja jotenkin se Wrecking Ball musavideo vaipoisi. Niin, no joo, totta. No niin, mennään tästä pois, koska Alma, me ollaan tänään puhumassa susta. Sulta on tullut Have You Seen Her-niminen albumi ulos. Jutellaan tosta albumista ja sen tematiikasta kohta lisää, mutta sitä ennen on haasteen aika, koska sitä me tehdään Yle X-Feedin kanavalla. Anna tulla. Ja kilpailu on siis arvaa kuka -tyyppinen peli, jossa normaalisti nostetaan korttia otsalle ja mä koetan arvata, että kuka mä olen, mutta koska jos me tehtäisiin se sillä tavalla, niin mä näkisin kuka mä olisin, koska näen myös tämän webkamerakuvan, koska tämä ajan hengen mukaisesti tehdään etänä omilta kotikoneiltamme. Ja sen takia, Alma, tämä homma menee sillä tavalla, että meidän etäohjaaja lähettää sulle hahmon nimen. Yes.
Ja siinä vaiheessa mun pitää arvata, kuka hahmo on kysymyksessä. Kyllä ei kysymyksillä, mulla on minuutti aikaa kysyä niitä. Ja mulla ei ole minkäänlaista yleissivistystä, joten katsotaan, miten me onnistumme. Mutta mä olen valmis suorittamaan, jos sulla on sana tiedossa, mitä me lähdetään arvaamaan. Okei, yes, mulla on sana tiedossa. Okei, ja pisteen saa, jos arvaa luonnollisesti, kenestä on kyse. Ja kaikki on naishenkilöitä, have you seen her nimen innoittamana. Ja aika alkaa nyt, ja kysyn ensimmäisenä, että onko kyseessä fiktiivinen hahmo? On. Fiktiivinenhän siis tarkoittaa sitä, että se on olemassa. Ei vaan satuhahmo. No niin, hyvä. Eli siis ei eli ole satuhahmo. Ei ole satuhahmo. Okei. Okay. Asuuko hän Yhdysvalloissa? Joo. Asuu Yhdysvalloissa? Okei. Okay. Onko hän iältään yli 40 vuotta? En usko, että on vielä, mutta lähentelee. Alle 50 vuotta? On, alle 50. Okei, alle 50. Okay. 30-40, mä oon tosi huono Onko hän laulaja? On. Okei, okay. Chattiin saa kans laittaa vinkkejä, jos alkaa niinku tulee ajatuksia. Auta mua. Mulla on 15 sekkaa. Se on mun yksi favorite. Ja tota... Lady Gaga! Joo! Yes! Lady Gaga! Siis eiks näin oo, että sä olit tavannutkin Lady Gagan Oscar-gaalan jatkoilla silloin, kun hän voitti ton siis parhaan Oscar-biisin palkinnon ja sä olit siellä sun tuottajan kanssa jatkoilla. Kyllä. Kävit sä silloin sanoa Lady Gagalle, että hän on sun favoritti? Joo, itse asiassa kävin, tai siinä tuli semmoinen tilanne, että se mun tuottaja kutsui mut siihen niinku ryhmään, missä ne oli. Ja sit mä vaan katsoin sitä haltioituneena ja mä oon silleen, että miksi mä edes oon tilanteessa, missä jengi jauhaa tässä, Lady Gaga jauhaa niitä näitä. Ja sit mulla vaan tuli semmoinen, että mä halusin sanoa silleen, että hei, sä oot ollut ihan super iso inspiraatio mulle niin kun jaksamaan ja tekemään ja näin. Ja se oli ihana, sä antoi pusun mulle poskelle ja halas mua ja juteltiin, niin se oli aivan ihana. Ihana kohtaa mennä. Monelle ihmiselle tolleen ehkä niin panittanut, mutta siinä tilanteessa tuntui luonnolliselta olla sillä, että hei, sä oot ihan vitun kova. Koska se on iso inspiraatio ollut mulle. Sun vuoro olisi arvata Alma sanaa. Okei, okay, anna tulla. Okei, okay, sulla on minuutti aikaa. Voit lähteä kysyä kysymyksiä kyllä ei henkeä. Onks tää suomalainen? On. Onks tää olemassa tää henkilö? Niinku aito ihminen? On. Onks tää Kaijakaan? Ei oo. Onks ei, tää... Ei oo laulaja itsessä ollenkaan. Okei. Okay. Onks tää näyttelijä? Ei oo näyttelijäkään. Onks tää Tarja Halonen? Luntasit sä sen jostakin vai? Hei, come on. Tarja Halonen. Jos se on näyttelijäkään laulaa, niin mikä muukaan se on kuin Tarja Halonen? Katoit niinku mun punaista partaa ja tukkaa ja tuli vähän jopa Tarsan mieleen. Niinku, että... Kyllä. No se on kyllä totta. Sä olisit ollut Tarjan poika. Siis mä toivoisin, että mä oon Tarjan poika. Ei mitään siis omia vanhempia kohtaan. Siis rakastan heitäkin tosi paljon, mutta Tarja tuntuu niinku ihan super muijalta. Joo, mustakin olisi kiva olla Tarjan tytär. Vaikka tykkään omistakin vanhemmista. Mä muistan silloin, kun Conan O'Brien tuli Suomeen ja se oli kova sana Tarjakaan, niin mä olin Tarja Halonen T-paidassa vastassa häntä Helsinki-Vantaan lentokentällä semmoisen kyltin kanssa, missä luki, että Tarja is our president, but Conan is our king. Ja sen jälkeen mä en saanut enää käydäkään niin kuin vapaana kaupungilla sit ilman vanhempien valvontaa. No niin. Alma. Siis sä oot oikeasti ollut toi äijä. Oon. Mä oon ollut, se mies. Alma, mun vuoro arvailla. Molemmilla on yksi piste. Onko sulla hahmo selvillä? On. Hahmo on selvillä. Ja chatissakin muuten Sanni arvasi, että äsken olisi Tarja Halonen kyseessä ja saa edelleen arvailla mukana. Nyt lähdetään kyselemään minuuttiaikaa meikäläisellä. Ja onko hän suomalainen? On. Onko hän, no hän on siinä tapauksessa oikea henkilö, onko hän semmoinen, kenet mä olisin saattanut tavata? Ei missään nimessä. Ei missään nimessä. Mut eli onko hän kuollut? On. On, okei. Okay. Onko hänestä koulukirjoissa mustavalkoisia kuvia? On. Eli hän on joku merkittävä hahmo sillä tavalla. Ketä meillä on niin kuin merkittäviä? Hei. Onko hänellä omaa päivää kalenterissa? On. Eli hänen täytyy olla Minna Kant. Upload it! Yes. Yeah.
Siis tää on helppo peli. Tää on meille niinku ihan... Tää on ihan silleen, tunnetaan ja tiedetään kaikki. Siis silleen, että luultavasti minäkin tietäisin tai sä tietäisit, jos hän eläisi vielä. Joo. Okei. Yksi hahmo vielä, sit päästään puhumaan sun uudesta albumista. Alma, sulla on minuutti aikaa. Meikäläinen... Mä odotan sanaa vielä. Oho. Mä painoin jotakin nappia, mitä mä noissa nyt chatissa painaa. Noniin. Sulla on minuutti aikaa kysyä. Voimakkaita naisahmoja etsitään. Alma, kenestä on kyse? Aika lähtee nyt. Onko amerikkalainen? Ei ole. Onko suomalainen? Ei ole. Onko Iso-Britannia? Ei ole. Onko ruotsalainen? Lähellä. Tanskalainen? Nyt alkaa mennä, niin... Ei, hän on ruotsalainen, hän on ruotsalainen. Hän on ruotsalainen. Kyllä. Okei, Zara Larsson. Ei ole Zara Larsson. Tuvalu. Ei ole. Robin. Ei, hän on... Et sä oo kysynyt, onko hän muusikko? Ah, niin okei. Onko hän muusikko? Ei. No, ei! Tuve Jansson. Ei ole Tuve Jansson, vaikka mahtava veikkaus. Onko Tuve Jansson suomalainen? Vai mun mielestä hän on suomalainen, mutta hänellä on ruotsalainen nimi. Niin, mulla on aina ollut hänen, niin kuin, mä en ole ymmärtänyt, että kumpi. Hei, tää on se miljonääri ruotsalaiset naiset. Ei joo. No kuka hän on? Miten, minuutti on täynnä. Tuve Jansson on helsinkiläinen ja Suomesta. Kyseessä oli, mä en tiedä chattiin pääskö. Kyllä, chatissa Patusen arvas Greta Thunberg. Mun olisi pitänyt tietää. Okei, tää oli nyt isku oikeesti. Tää oli isku mulle. Tää oli tappio mulle. Kilpailu jäi 2-1 tilanteeseen mun edukseni. Mut Alma, ennen kuin jatketaan noiden haastekysymysten parissa, niin jutellaan hetki sun albumista. Ja Almalle voi pistää kysymyksiä ja kans kommentteja tuolla yleensä chatin puolella. Mä luen niitä koko ajan tässä kanssa. Vasemmalla silmällä ja oikealla silmällä kysymyksiä. Mut tosta albumista, kun sen nimi on Have You Seen Her, eli leikkisästi se myös lyhenee muotoon Hush. Ja kyseessä on silloin niinku, mä googlasin tämän virallisen termistön tälle, mikä on siis Make Someone Be Quiet or Stop Talking, eli suomeksi sanottuna hiljennetään joku. Niin kenelle tämä kehotus ja hiljennys on osoitettu? Mun mielestä tämä ei ole oikeastaan hiljennys niinku, kellekään muille. Mulla on ehkä ollut itselläni niin kuin mun pienen elämäni aikana monia hetkiä ja elämässä sellaisia kohtia, missä mä oon kokenut, että mua on hiljennetty tai mä en ole saanut mun agendaa tai mun omaa jotenkin ääntä kuuluvia. Olisiko se sitten ollut tietysti siellä luokkahuoneessa, kun mä olin lapsi tai teininä, kun kukaan ei halunnut sainata mua tai niin kuin tänä päivänäkin erilaisissa tilanteissa, niin ehkä se kertoo enemmän siitä, kun sitten taas, että mä haluaisin hiljentää joitain. Vaikka mä mielelläni kyllä hiljentäisin joitain ihmisiä. Mutta eli se mute-nappi löytyy siitä ihan vierestä. Sä saat mut hiljennettyä nyt ihan napin painalluksella. Joo, se on tossa. Mä oon kattonut koko ajan, että jos tää... Tilanne riistäytyy. Mutta siinä tapauksessahan sitten periaatteessa toi hash ja kysymysmerkillä, niin se onkin sitten ehkä semmoinen niinku kantaa ottava, niinku, että koetat sä hiljentää mut kysymysmerkki. Kyllä, niinku. Se on ehdottomasti. Mun mielestä jokaisen meidän ihmisen kannattaisi aina välillä pysähtymään ja miettiä meidän omia mielipiteitä vaikka joistain muista ihmisistä, että miksi joku ärsyttää tai niinku, musta tuntuu, että tehdään tosi paljon niinku, mäkin elämässäni paljon teen oletuksia erilaisista ihmisistä ja sit mä haluan myös haastaa välillä omaa ajatusta siinä, koska mä haluan tehdä mun omat mielipiteet ja omat johtopäätökset ja tiedätkö näin, mun mielestä on välillä hyvä pysähtyä ja miettiä. Mikä sulla on henkilökohtaisin kappale tuolta levyltä? Ehdottomasti Mama, koska se oli sellainen hetki, kun no niin, se on ollut aika semmoinen niinku, raaka tietsä, hetki. Mä oon soittanut mun mutsille ja ollut silleen, että no niin, elämä oli siinä, kaikki on huonosti, tietsä, vaikka oikeasti mikään ei ole huonosti. Mutta tietsä, ne on niitä hetkiä, kun sä soitat mutsille. Tietsä, kun mutsille ei hirveän useasti enää tässä vaiheessa niinku, 24-vuotiaan soiteta, mutta sitten sille soitetaan aina ne ihan specific momentit, kun on ihan silleen, äiti, ja se kertoo siitä. Miten sun äiti reagoi, kun sä kuulit ton kappaleen?
No kyllä se itki, mutta kyllä se myös kaipasi vähän suomentamista, kun se ei ihan hyvin osaa englantia. Mutta niin, No, mutta toi on hauska siis sanoa, että ton kappaleen, koska mä oon nyt pari kertaa kuunnellut kans tämän albumin niin kuin läpi tässä tänään, kun se on ollut mahdollista. Ja sit kun mulla on kans vähän se, että mä en ymmärrä ihan kaikki englantin niin kuin vitsit sieltä. Että se yleensä, niin kuin mulla niin kuin musiikin kuuntelu niin kuin toimii sillä tavalla, että jotkut niin kuin huukit tai niin kuin läpät tai jotkut niin kuin oivallukset sit tulee. Ja sit mä lähden vasta niin kuin lukemaan lyriikoita. Ja siinä kun toi levy oli päällä, niin mulla oli se kohta, että siinä oli Mama ja King of the Castle, mistä molemmista tuli semmosia niin kuin, nimenomaan pysäyttäviä niin kuin kohtia itsellekin kuuntelijana. Että. Mahtavaa. Mutta sulla oli myös levyjulkkarit, eikö näin? Kyllä. Siis, mä katsoin sun somesta, että sulla oli eilen siis housepartit, johon sai osallistua etänä. Kyllä. Valitettavasti vastuullisena Ylen työntekijänä, jolla on haastattelut seuraavana päivänä tulossa, niin en pystynyt osallistumaan. Niin, ja mä oon vastuullisena haastattelijan antajana, niin olin kyllä bilettämässä. Ja... Mut ne on sun juhlat, tää on sun päivä, niinpä, sä saat tehdä, niinpä, mitä sä... ja hei, mä oon vanha konkari näissä, kuule. Oliks teillä hyvät kemut? Oli ihanaa, ja siis mä just päivittelin tossa mun friendien kanssa, että on mun eka kerta, kun mä oon mun ystävien, siis kotona, kun mä julkaisen mitään niin musiikkia, niin se oli jotenkin ihanaa, ihanaa oli tietysti jakaa niiden kanssa se hetki, koska se on jännittävä hetki, ja yleensä se on aina mulla mennyt silleen, että mä oon jossain hotellihuoneessa tai jossain niinku toimistolla tai mitä ikinä, näissä kyllä hotellihuoneessa, niin sitten se on enemmänkin vaan ollut semmoista, että no niin nyt se on siellä, mutta niin nyt oli oikeasti ihanaa, että pääsi jakamaan niiden kanssa, koska toi albumi on ihan sika iso osa myös mun niinku, kavereiden elämää, että jos joku tietää, tai mun fanit varmasti tietää, että mulla on tosi tiivis frendiporukka, ja toi albumi kertoo mun elämästä, mutta myös todella, todella, todella paljon mun frendien elämästä, ja joo, jotkut läpät on täysin pöllitty niiden elämästä. Itelle ton niinku kaiken odottamisen jälkeen, että levy on tuossa tehty, niin miltä susta tuntui saada se fyysinen levy käteen siinä vaiheessa, kun se oli valmis, ja sä tiesit, että nyt se kaikki työ on tehty, nyt pitää vaan niinku antaa mennä? No tiedätkö, mä oon yleensä aika sellainen kova naama tällä, siis että mä en herkistele muita ihmisten edes, mutta sitten kun mä näin sen, mä rupesin vaan itkeä. Mä olin silleen, ja mä vaan juoksin johonkin nurkkaan. Mutta siis joo, se oli tosi semmoinen jotenkin, en mä tiedä, se oli siisti hetki. Niin kun mulla on aina ollut, mä en tiedä, valmistunut mistään koulusta ikinä ja näin. Ja muutenkin niin kun, se oli mulle semmoinen, että sit kun mä oon saanut mun ensimmäisen albumin ulos, mulla on semmoinen olo, että nyt mä voin sanoa, että mä oon muusikko ja niin kun, artisti ja muusikko ja biisin kirjoittaja ja näin poispäin. Niin joo, nyt on semmoinen olo, että mulla on ammatti, tiedätkö? Kyllä sanotaan sivusta seuranneena näin niin kuin musiikkitoimittajan näkökulmasta, niin musta tuntuu, että sulla on ollut ammatti jo hetken aikaa, mutta no ihanaa, että se nyt se tutkintotodistus on virallisesti sulla kanssa debyyttialbumin muodossa käsissä. Tuolla Rikillä tullut itse asiassa tuonne YouTuben yleäksi chattiin hyvä kysymys. Otetaan se kohtaan, mutta otetaan vielä pari arvuuttelua tähän väliin noita hahmoja, ketä meillä on. Tilanne on siis 2-1 mulle ja me koetetaan arvata, kenestä hahmoista on kyse. Yes. Ja jos on jotain kysymyksiä, niin niitä voi edelleen laittaa tuonne yleensä chattiin, koska me jutellaan vielä hetken aikaa tuossa Alman kanssa. Mutta minuutin verran aikaa mulla arvata, kenestä on kyse, ja onko sulla siellä selvillä hahmo? Ei ole vielä, mutta... Etäohjaajamme laittaa sanaa par aikaa sinun virtuaaliselle otsalle. Yes, okay, I have it. Ja minuutti aikaa. Ja kysymys kuuluu, onko hän suomalainen? Ei. Onko hän näyttelijä? Ei, ehkä on jossain pienessä ollut, mutta ei ole näyttelijä. Ai pienessä ollut? Onko hän näytellyt itseänsä? Okei. En osaa sanoa. Siis jotain sivurooleja on saattanut jossain sieltä. Hän on, joo, mä en kerro enempää. Okei, hän on elossa siis? On. Hän on, asuuko hän niinku Hollywoodissa? Asuu. Onko hän muusikko? Ei. Okei. Mitä muita ammatteja? Ja onko hän hän juontaja, toimittaja? On. Onko? Koska on. Tää on nyt, onko hänellä talk show -ohjelma? On. Eli onko hän Ellen? Ei. Ei, Oprah. Oprah. Of course. Ja justiinsa kellon päälle minuutille. Mä olisin kyllä Elleni jostain vaikka.
Mulla jotenkin meni niinku sinne Ellenin suuntaan, kun hän mensi toi, että hän, on niinku hän ei ole laulaja, mutta hän on ollut rooleissa. Niinku, että... No niin, hyvä. En mä tiedä, onko se näytellyt. Se on varmaan tehnyt ihan kaikkea. Hän on tehnyt kaiken. Niinku, ja... Tällä hetkellä okay. Siis meillä arvuuttelemassa mukana Alma, joka Have You Seen Her-albumi on tullut ulos. Jutellaan siitä kohta, mutta nyt mulla on hahmo täällä, sulla on kysymykset ja minuutti aikaa, go. Onko hän suomalainen? Ei ole. Onko hän amerikkalainen? On. Onko hän alalleja? Ei. Onko hän näyttelijä? Ei. Juontaja? Ei. Urheilija? Ei. Aktivisti? Varmasti sitäkin. Poliitikko? On. Onko se Trump? Ei, nämä on kaikki naisia. Ai niin joo. Mä en tiedä, että kaikki naisiksi itsensä identifioivat, mutta ei ole Trumpista niin tarkkaa tietoa, että... Hillary Clinton? Ei. Onko se Oprahin, eikö siis tuon Barack Obaman nainen? On. Jee! Michelle Obama! Michelle Obama, joo joo. Mä just katsoin sen dokkarin itse asiassa siitä. Katoit vai? Joo, se oli onks hyvä. Onko siitä tullut, siis varmasti on tullut dokumenttikin, joo. Mutta tämä on niinku tähän dokkarikevääseen, kun on tullut Tiger Kingit ja niinku kaikki muut, no mitä siis tässä nyt on. Nyt ja... sanoit Tiger King, niin voidaan kyllä jatkaa koko loppu haastis Tiger Kingistä, koska siis Carole Baskin tappoi hänen aviomiehensä. Sehän joo. on fakta. Joo. Eikö se ole fakta? Mä en pysty, niin kun se ei ole mulle fakta. Mä en ole tuomioistuin, mä olen journalisti. Mut mä oon tuomioistuin. Sanotaan silleen, että mä en ole siinä sarjassa enää kenenkään muu kuin niiden kissojen puolella. En mäkään kyllä. Ja, se on ihan sama. Mun mielestä kaikki linnaa, niin kissat vapauteen. Erittäin hyvin kiteytty. Ja siihen on syynsä, miksi mulla on Texasin osavaltio tatuoituna mun pohkeeseen. Mä rakastan sitä etelänvaltioiden meininkiä ja hulluutta, mikä siinäkin niinku ohjelmassa välittyy. Mutta silti kuitenkin ne ihmiset on siellä se juttu. Kyllä. Lisäksi. Okei, okay, elikkä tilanne on nyt se, että mä johdan tätä kilpailua 3-2, joten Alma, tehdään sillä tavalla, että sä saat arvata heti seuraavan. Okay. Koska mä selviydyn voittajaksi, jos sä pystyt selvittämään tätä, okay. Joten on tie-breakki. Joten jos saadaan sulle sana, ja siinä vaiheessa mä lähden arvailemaan. Yes. Sulla on sana siellä. Ei ole vielä. Yes. Ja hetken viive chatissamme, ja mä pistän kellon täältä. Yes, on. Ja sit tulee, onko hän suomalainen? Ei. Onko hän yhdysvaltalainen? On. Onko hän laulaja? Ei. Onko hän näyttelijä? Ei. Onko hän aktivisti? Ei. Onko hän urheilija? On. Onko hän elossa? On. Mä en tiedä siis suoraan sanottuna montaakaan naisurheilijaa Yhdysvalloista. Mulla tulee mielensä niiden jalkapallojoukkueen tyyppiä Serena Williams jostain syystä. Siis. You got it! You got it. Ja voititko sä tämän pelin nyt? No joo, siis niinku... Mä itse asiassa pelasin tämän väärinpäin. Mä annan sulle tasoittavan pisteen, koska siis mä itse pystyin niinku tähän saakka ohjeistamaan hyvin tän, että kuka on ketäkin ja mikä on kukakin. Mutta sitten kun sun piti hakea tasoittavaa pistettä, niin eihän silloin sun pitää tietää sanaa. Joten Alma, sä saat 3 pisteen kysymyksen ja sä voit okay. tämän kilpailun, yes. jos sä saat tämän selvitettyä. Okei. Okay. Elikkä mulle tulee sana ja mä sanon, kun sun minuutti lähtee täältä liikenteeseen, nollataan kellot. Hyvä. Ja aika lähtee liikkeelle nyt. Onko hän suomalainen? On. Urheilija? Ei. Laulaja? Ei. Näyttelijä? Ei. Poliitikko? On. Sanna Marin! Kyllä! Of course! Oliko se siinä takaraivolla, että sun on. Meni, siis toi oli oikeasti 3 pisteen suoritus, koska sun meni alle 20 sekkaa tonne tietämiseksi. Kyllä, poliitikko, niin se oli Sanna Marin, totta kai. Mahtavaa, ja sä tiesit Tarja Halosenkin, sulla on niinku poliitikot hallussa selkeästi. Kyllä, katsotaan, kun mä oon tuolta, että sä joku päivä vielä eduskunnassa istun. Joku päivä, mutta siihen on vielä aikaa, koska nyt sä oot virallisesti julkaissut debyyttialbumissa ja sitä myötä saanut tutkintotodistukseksi siihen, että olet omienkin kriteerien mukaan muusikko. Ja tosta itse asiassa Riki kysyi tuolla meidän chatin puolella YouTubessa tosta sun debyyttialbumista liittyen, että mikä biisi oli vaikeita kirjoittaa?
Kaikista vaikein biisi oli kirjoittaa ehkä se biisi called Loser. Siis ehkä sen takia, koska joo, mä kirjoitin sen niin kuin ehkä 1,5 vuotta sitten sen ekan version. Sitten mun elämässä tapahtui yksi tapahtuma, jonka jälkeen mä olin silleen, että mun pakko päästä studiolle kirjoittaa tästä aiheesta. Ja sitten mä kirjoitin, niin kuin, mä muistin tämän biisin, niin mä tein sitä vähän niin kuin uudestaan. Mutta sitten siinä oli semmoinen kohta, että siinä on niin kuin 2 biisiä, se ei jotenkin mennyt, ne ei mennyt yhteen. Mutta sitten mun piti vähän vaan jotenkin haravoida ja tiedätkö, laitella ja sitten sit tuli yhtenäinen juttu. Mutta joo, se oli ehkä niin kuin hankalin. Siinä oli... Mä sekoilin itse siinä aika paljon ja muutenkin se oli mulle jotenkin, en mä tiedä, se oli aika hankalin. Mutta jos joku koskettavin, niin se on kyllä ehdottomasti Find Me tai Mama. Sellaisia, että mä oon vähän pitänyt itkua. Hyvä vastaus. Mitenkä muuten tuli mieleen vielä tuosta niinku musiikin tekemistä, kun sä sitä teet kuitenkin ja sä paljon kirjoittelet muillekin ja tuossa kun sä puhuit tuota prosessia, että oli loser ja sä halusit tehdä se uusiksi, niin miten sulla yleisesti syntyy niinku biisit? Onko musa jotain, mikä vaan pulppuaa susta sisältä ja sä koetat saada sen ulos vai onko se semmoinen, niinku, että sä lähestyt musiikkia musiikin kautta, että sä lähdet soittelemaan kitaraa tai pianoa tai kuuntelee jotain huukkia ja sitten tavailee siihen päälle? No yleensä se on silleen, että mulla on ihan sikan kaikkia niin kuin ajatuksia tai mielipiteitä tai jotain niin kuin täällä kännykässä. Ja sitten sit mä menen studiolle ja yleensä aina on silleen, että hei, soita vaan kitaraa, soita jotain ja rupeen plärää. Tai sitten yleensä mulla on jo idea, että tää on ehdottomasti tämän päivän aihe. Ja no joo, yleensä biisit tapahtuu kitaralla ja sitten me niin kuin tuotetaan lopuksi, mutta kitara on niin kuin, en mä tiedä, mä oon rakastunut siihen tämän koko albumiprosessin aikana. Sitten tuntuu, että mä en enää ikinä laula mitään muuta kuin kitaran päälle. Koska en mä tiedä, se on jotenkin nätti soitin. Se on siis, mulla on kans ollut mun karanteeni tekemisenä se, että mä oon koettanut taas ottaa haltuun sitä jollakin niinku sovellusoppaalla saada joku aamolli, e-molli niinku vuorottelua sormia mukaan. Tiedätkö, siihen. Kun mä haluaisin kans oppia soittaa, mutta mä oon tosi vilkas ja mä oon sillä, mun on hankala, tuntuu, että mä näen itteni enemmän rummuista tai jossain semmoisessa, missä mä voin sillä niinku vaan sekoilla tällä enää, mutta mä en näe itteeni niinku silleen pienin juttuin tekemässä, mut vitsi, jos mä joku päivä sen otan niin haltuun, niin on kyllä ylpeä itsestäni, mut en vielä rummaa hetkeen. Jäämme odottamaan sitäkin. Alma, ihan sairaan iso kiitos, että ehdit tähän haasteeseen ja haastatteluun meidän kanssa. Vielä kerran onnea tuosta debyyttialbumista Have You Seen Her on nyt ulkona. Sulla on juhlapäivä, sulla on juhlapaikka. Mä en tiedä, mihin sä jatkat tästä, mutta toivotan pelkkää hyvää jatkoa tälle päivälle. Sänkyyn. Nukkumaan vai? No en mä vielä, mutta kyllä tässä on nyt painettu pari viikkoa ihan täysillä. Että kyllä tässä voisi ihan mielelläni ottaa semmoista kunnon 12 tunnin unet. Siinä tapauksessa nautit tästä kaikesta ajasta, mitä tällä hetkellä koet, ja nautit viikonlopusta levon kannalta. Morjes, Alma! Jee, moi!